Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Olen tässä miettinyt tuommoista asiaa, kun tässä on aika monenkin kanssa keskusteltu, niin oppineiden kuin oppimattomien kaikenlaisten ihmisten, ihanien ihmisten kanssa. Mutta tällainen asia, joka on pistänyt silmään, on se, että kun keskustellaan tästä, että pitäisi olla tasapuolista tämä tiedon välitys, niin monet näistä niin sanotusti nykyoppineista tai tällaisten nykyaikaisten yliopistokoulutuksen saaneista, niin he esittävät sitä heti tämmöisiä äärivertauksia. Sehän on tyypillistä, että äärivertauksilla yritetään kumota se, minkä jokainen nyt kuitenkin ymmärtää. Ei siinä tarvitse olla mikään rakettiinsinööri, eikä mitään sellaista, eikä tohtoriksi väitellyt, että tajuaa, että jos on kaksi osapuolta, joku kiistakysymys, niin kyllähän siinä molempia osapuolia täytyy tasapuolisesti kuunnella. Pitää luottaa siihen, että kuulijat kyllä osaa tehdä ratkaisuja. Ja tässä on nyt semmoinen asia, että helposti otetaan tämmöisiä äärivertauksia, että vaikkapa holokaust, niin että voi kauheata, jos siellä olisi sekä juutalaisia että natseja. Yhtä paljon annettaisiin aikaa. No ensinnäkin tämän juutalaisen puolen, niin kyllähän heidän pitää ja voivat esittää faktoja. Heillä on filmejä, dokumentteja holokaustista. Ja natseilla varmasti, usnatseilla on omat argumenttinsa. Ja kyllähän ne argumentit varmasti, ei siinä mitään tiedon välityksen kauheutta ole, jos molemmat osapuolet pääsee esittämään omat argumenttinsa. Siis se pelkohan tässä on nyt se, että jollakin, vaikka usnatseella olisikin joku argumentti, joka saattaisi joihinkin upota. Ei haluta, että sellaista, mitä ei tueta, että se jo vähäkään leviäisi. Sehän on se pelko. Mutta nyt jos me ajattelemme tätä, niin tällä samalla menetelmällä nyt esimerkiksi Venäjällä puhutaan ja monesti levinne tämmöinen ajatus, että ukrainalaiset ovat esimerkiksi natseja. Niin tällä samalla hommallahan siis sitten ukrainalaiset ei Suomessa saisi esittää ollenkaan omaa versiotaan, vaan meillä olisi vain Venäjän versio siitä, että ja silloin meillä olisi se versio, että ukrainalaiset on natseja. Eli eihän tämä kestä minkäänlaista tarkastelua, ettei niin kuin, ajatelkaa, että ihmiset tosiaan ihan uskoo, että se on vilpittömästi, tai en tiedä kuinka vilpittömästi, mutta kuitenkin ajatuksena on se, että tasapuolisuus on vaarallista. Se, että esitetään molempien osapuolten niin kuin kommentit, niin se on jotenkin vaara yleiselle turvallisuudelle tai mielipiteiden muodostamiselle. Se varmaan on juuri silloin, kun ei ymmärretä sitä, että ihmisen sana- ja puhevapauteen siihen kuuluu se, että molemmat osapuolet saa sanoa sanottavansa. Ja sitten kuulijan, meidän pitää luottaa siihen, että kuulijat osaa tehdä sitten omat johtopäätöksensä. Ja siis ajatelkaa, että tosiaan tämä sensurointi ja toisten vaientaminen vastapuolen, että se on niin syvällä, että ihminen ei enää välttämättä huomaa, mitä hän kannattaa. Siis vielä kerran. Vaikka meillä olisi mikä aihe, vaikka joku terrori, niin kyllä se terrorin uhria ja terroristia kannattaa kuunnella, että miten kumpikin ne perustelee. Ja ihmiset kyllä ymmärtää, että terrori ei ole oikein. Jos joku on sitä mieltä, että se terrori on oikein, niin hän on ihan varmasti sitä mieltä riippumatta, kuunnellaanko sitä terroristia vai ei, tai kuunnellaanko sitä uhria. Ja samoin on mikä tahansa, vaikka jotkut uusnatsit kautta juutalaiset keskusteluista, holokausta, mistä tahansa. Niin totta kai juutalaisella yhteisöllä on omat argumenttinsa ja todisteaineistonsa vaikka holokaustista, ja sitten uusnatsilla voi olla omat argumenttinsa, millä he yrittävät kieltä. Ja kyllä nyt varmasti ihan tavallinen yleisö osaa tehdä omat johtopäätöksensä, ja se kuuluu demokratiaan, että eri osapuolet. Se on sitten eri asia, jos
jompikumpi tai joku uhkaa toista väkivallalla tai jotakin sellaista. Se on täysin eri asia. Mutta kyllä argumentteja pitäisi voida kuulla. Ja tämä on siis niin täysin mennyt siihen, että esimerkiksi vaikka Yhdysvaltain tilanteesta, niin oli ne sitten hyviä ne republikaanit tai pahoja, oli ne demokraatit hyviä tai pahoja, niin me ei kuulla kuin vaan tämän yhden demokraattisen puolueen ajatushautomien tuottama propaganda. Me on, siis kun ei siihen ennäkään kiellä sitä, että se tekee propagandaa. Se on yhden puolueen tavallaan tämmöinen äänen kannattaja. Niin ajatelkaa, siis meillä on ihan avoin propaganda koneisto yhden poliittisen puolueen ideologiaa ajamassa maailmanlaajuisesti, jossa ideologiassa nyt siis pyritään siihen, että ikään kuin tämmöiset kaikki raja-aidat ja tämmöiset niin kuin siirretään, muurit ikään kuin avataan, että kaikki on mahdollista, suurin piirtein. Ja sitten toiselle osapuolelle, joka on sitä mieltä, että ihminen tarvitsee myöskin rajoja, kansakunnat tarvitsevat valtion rajoja ja kaikkea sellaista, niin tämä osapuoli vaiennetaan kokonaan. Ja tämähän on sitten se, että jos esimerkiksi republikaanit pitää puheita tai jotakin, niin heidän puheitaan ei meidän, eikä tietysti CNN:ssäkään, esitetään muuta kuin, että jos siellä on joku kohta, johonka voi jotakin negatiivista sanoa, mutta muuten ei ollenkaan esitetä. Ja sitten taas näitä demokraattisen puolueen puhujia, presidentistä nyt puhumattakaan, niin niistä pyritään esittämään vain edullisia asioita. Niin onhan tämä nyt päivänselvää, että tämä ei voi olla rehellistä, kunnollista uutisointia. Ei nämä ole uutisia, jos tällä lailla menetellään, vaan nehän on pelkkää harkittua propagandaa. Ja kun tämä ei riitä tämä, vaan jos te katsotte meidän valtamediaa, niin joka maa maailmassa, niin mennään nykyisin. Siis nyt Joe Bidenin aikana on lakattu Iranista puhumasta kovinkaan voimakkaasti negatiivisesti naisten oikeuksista ja että siellä nyt ihmisiä on tapettu ja siellä on niitä mielenosoituksia, mutta siitä ei ole tehty isoa juttua, koska Joe Biden ei halua, koska Joe Biden haluaisi öljyä sieltä Iranista, mutta ei siitä puhuta mitään. Jos olisi joku republikaanipresidentti, niin koko ajan, että kyllä on, kun vaan öljyä haluaa ja ei välitä ihmisoikeuksista yhtään mitään. Venezuela oli otsikoissa silloin Trumpin aikana, nyt sitten, niin Joe Bidenin aikana ei puhuta enää oikeastaan Venezuelasta ollenkaan, vaikka se sama diktatuuri jatkuu, mutta kun Joe Biden haluaa sieltäkin sitä öljyä. Eli tämä koko maailman kuva meillä on värittynyt ja on hyvin yksipuolinen. Heti jos on joku esimerkiksi oikeistolainen, niin tosiaan hän on heti äärioikeistolainen ja populisti. Jos hän on vasemmistolainen, hän ei ole äärivasemmisto, ei sitä sanota niin, eikä häntä sanota populistiksi. Ja tässä ei niin kuin minkäänlaista tolkkua, kun jos kerran joku saa kannatusta, on popular, suosittu, niin eihän sillä mitään väliä ole, mitä poliittista aatetta hän edustaa. Kai nyt me Suomenkin puolueet haluaa olla populisteja, eli menestyä. No, siitä sitten voi olla omia vääntöjään, mutta se lähtökohtainen asetelma on varmasti sellainen, että meidän täytyisi tasapuolisesti maailmaa tarkastella. Uutinen pitäisi olla jollain lailla sellainen niin kuin siinä mielessä neutraali, että siinä ei puoleen tai toiseen ole yksipuolisuutta. Jos joku asia on, että siinä on negatiivinen puoli, niin se on syytä tuoda esille. Jos siinä on positiivista puolta, niin tuoda sekin. Ja pitäisi pystyä luottamaan demokratiassa, että ihmiset itse osaa tehdä johtopäätöksiä. Nyt meiltä on hävitetty lähes kokonaan tämmöinen, että ihmiset voisivat tehdä johtopäätöksiä. Sellainen, puhutaan älymystön kesken, niin eihän siellä mitään älykästä keskustelua ole. Ne kaikki komppaa toisiaan, järjestää Yle keskustelutilaisuuden, jossa on olevinaan kauheita asiantuntijoita,
ja kaikki ne suurin piirtein sanoo samaa, niin miten ne voi olla asiantuntijoita? Miten ne voi olla asiantuntijoita, jos ne jättää sanomatta koko oleellisesti vaikka toisen osapuolen näkemykset, jätetään kokonaan pois tai tätä kokonaisuutta ei tarkastella. Että voidaan vaikka Ukrainan sodasta puhua ilman, että tai yleensä maailman tilanteesta ilman, että taustalla on Yhdysvaltain ja Kiinan maailmanvaltapyrkimykset. Ja koko tämä tällainen käsittelytapa, niin mitä hyötyä siitä on? Mitä järkeä on istuttaa ikään kuin korkeassa asemassa olleita ihmisiä tai näin, siis ikään kuin tämmöistä eliittiä. Siis se mua ihmetyttää, että eikö ihmiset tajua, että nyt siis sen sijaan, että otettaisiin kriittisiä ääniä, eikö niin, hallintoahan pitäisi aina voida myös kritisoida. Eli kyllähän siis aina pitäisi olla, jos on keskusteluohjelma, niin myöskin niitä, joilla on jotain kritiikin paikka. Nyt nämä keskusteluohjelmat on eliminoitu kaikki kriittiset henkilöt, ryhmät. Ja siis meillä löytyisi asiantuntijoita aivan varmasti, joilla olisi myöskin kriittistä sanottavaa näistä asioista, mitä tarkastellaan. Nyt on semmoisia hymistelytilaisuuksia ja nämä toimittajat on semmoisia pehmotoimittajia, jotka ei millään lailla kovistele niin kuin siinä BBC:ssä on paljon yksipuolisuutta, se on tietyn poliittisen ideologian läpitunkema, mutta kuitenkin sielläkin tämä hard talk, kovaa puhetta, niin siellä tämä toimittaja pistää nämä haastateltavat kyllä ihan ahtaalle. Eli mihinkä tämä oikein tähtää? Ei tämä ainakaan mihinkään kansalaisyhteiskuntaan. Tämä tähtää, korjatkaas väärässä, tämmöisen eliitin valtaan. Meidät on kaapannut eliittivallan ja se eliitti selittää, mitä Ukrainassa tapahtuu, mitä USA:ssa tapahtuu, mitä Euroopassa tapahtuu, mitä maailmalla tapahtuu. Kaikki tulee tämmöisen eliitin suodatuksen läpi. Ja tosiaan ei ole kysymys mistään, vaan asiantuntijoista. Asiantuntijoita löytyisi ihan sellaisia, jotka kumois näiden valtamedian käyttävien asiantuntijoiden argumenttia monessa kohtaa. Eikö se nyt olisi niin kuin tasapuolisempaa, kun Ylekin pyörii siis veronmaksajien varoin? Niin miten tämä voi olla mahdollista? Miten Yle voi katsoa Ylen koko siis isoa osaa Suomen kansasta? Ja ylipäänsä lähteä tämmöiselle yksipuoliselle linjalle ja sitä sitten perustellaan ties milläkin asialla. Mutta se yleinen perustelu, mitä me tuolla kulissien takana on kuullut, että ei voi antaa toiselle osapuolelle mahdollisuutta tai kritiikille, koska pitää pitää ihmiset niin kuin yhdellä linjalla. Siis se olisi vaarallista, jos annettaisiin mahdollisuus kritiikkiin, koska silloin siitä tulisi se, että joku voisi kannattaakin sitä kritiikkiä. Ja nyt pidetään tämmöinen konsensushenki, että kukaan, että tämä kritiikki on mahdollisimman olematonta ja valtaa pitävät voivat jatkaa siellä vallassa. Mutta eihän tämä politiikka pitäisi olla sellaista, että joku poliittinen ryhmä valitaan suosikiksi ja sitten jotkut inhokiksi ja sen mukaan menee sitten se tiedottaminen. Tämmöisiä asioita nyt tässä pohdin ja jos sinä haluat olla pohtimassa, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teitä. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen. Sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja mahdollisimman moni ihminen havahtuisi, että olet ihan mitä mieltä tahansa. Niin varmaan, jos mietit sydämessäsi, niin kyllä sä kannatat sitä, että pitäisi olla tasapuolisuutta. Nyt meillä on tullut tämmöinen eliitti, joka päättää meidän puolesta, mitä me saamme kuulla, miten me saamme ajatella, miten me saamme olla. Ja he elävät meidän rahoillamme. Siis siitähän tässä on pohjimmaltaan kysymys. Veronmaksajat maksavat näiden ihmisten toilailut. Sieltä tulee, vaikka olisit eläkkeelläkin, niin ne eläkehommat on, suurin osa näistä on tosiaan olleet valtion tai kuntien palveluksessa.
meillä hyvin vähän annetaan tosiaan erilaisille toimijoille. Eipä Alpo Rusiakaan kutsuttu Yleen kovasti haastateltavaksi, eikä monta muutakaan. Malista tai jotakin sellaista ruotsalaa. Siis tämä on selvää, että siellä tapahtuu harkittua valintaa niin, että tämmöisiä vaihtoehtoisia ajatuksen kulkuja tai tervettäkään kritiikkiä ei saa esittää. Silloinhan me olemme tavallaan diktatuurin alla. Ja se on käsittämätöntä, että nämä monet ihmiset, jotka tätä niin kuin hyväksyvät tai ovat itsekin osa tämmöistä eliittiä jollain lailla, niin heillä ei minkäänlaiset hälytyskellot soi. He pitävät tätä ainoana oikeana ja järkevänä toimenpiteenä. No tietysti se on, jos tavoitteena on yksipuolinen pieni eliitti, joka ajattelee meidän puolestamme. Mutta mä haluan, että ajatellaan. Siis se tekee meidät ihmisiksi, että me ajatellaan itsenäisesti. Ei tämä eliittikään ajattele yhtään itsenäisesti. Ne on vaan keksivät ja sopivat pelisäännöt, joka puitteissa he toimivat ja hyödyntävät sitä sitten mahdollista suosiota ja muuta eri tavoin. Tämmöisessä maailmassa me elämme. Hyvä on pysähtyä miettimään, missä olemme, mihin olemme menossa ja mihin meidän pitäisi olla menossa. Ja toinen päivä huhtikuuta sitten tavataan. Silloin meillä on mahdollisuus vaikuttaa, että nämä tällaiset yksipuolisuuden edustajat, niin ei äänestetä heitä. Äänestetään nyt jotakin aivan uutta sinne eduskuntaan. Sellaisia ryhmiä ja sellaisia puolueita, jotka voivat uudistaa tätä Suomenkin hallintoa. Kiitos paljon. Hei hei.